tänään me aloitetaan oma Survival Saga Minecraftissa uusimmassa versiossa snapshot. En muista mikä se on, mutta se on tällä hetkellä uusi, mikä mä kuvaan. Vai mä uudessa näkyy se tällä hetkellä. Joka tapauksessa vihdoin aloitetaan ihan täysin oma solo läpipelu Survival Saga. On mulla ollut aikaisemminkin solo läpipeluita. Niitä oli silloin aikaisemmin ennen kuin saatan uuden koneen, se on pitkä aikaa sitten, niin kuin hyvin pitkä aikaa sitten. Mulla oli kaikki hardcore-videoita ja kaikki tommosia. Mutta nyt mä halusin tehdä tämmösen ihan perus Survival Sagan Minecraftissa, koska mun kanavalta puuttuu semmonen tällä hetkellä. Meillä on mun ja Ankan erittäin vanhoja videoita, joita mä en suosittele, että kukaan kattoo. Mä en itekään halua kattoo. Mä en tiedä miksi se on olemassa tällä hetkellä, mutta kai ne on vaan nostalgian takia. Joka tapauksessa mä halusin aloittaa ihan oman tämmösen Survival Sagan. Ja nyt nopeasti vaan, mä en saanut tätä ideaa sen takia, koska Ankka otti sen eka. Mä en oo kopioinut Ankkaa. Ankka oikeastaan sanoikin mulle, että hei, sunkin kannattais niinku auttaa. Tässä ei oo mitään semmoista kopioimisjuttua. Tässä on vaan se, että mä itekin sain tän idean jo aikaisemmin ja sitten pai teistä tilaista ehdotti mulle, että pitäisikö mun tehdä tämmönen. Ja mä oon aika samaa mieltä, että kyllä mun pitäis oma tehdä tämmönen. Ja nyt tässä me ollaan nyt sitten. Tässä jos tulee vaikka kuinka paljon tekemistä, toivottavasti tässä tulee kiva pelata ja toivottavasti teillä on kiva katsoa tätä sarjaa. Mutta eikä aloita, eli mä tein nyt silleen, että ei aloita ollenkaan seediä tähän, että on täysin random maailma. Bonsaikku ei oo ja häkemät on päällä. Et ei tässä kyllä sitten voida muuta tehdä kuin vaan, että mennään nyt maailmaan. Syy miksi mä aloitin tämän sarjan snapshotissa, enkä siinä 1.10, mikä on tällä hetkellä uusin kokonainen versio, on siksi, että mä halusin tehdä tässä ajassa semmosen, että aina kun tulee uusi versio, niin mä aina päivitettäis tää mappia, että olisi kaikki kivoja uusia juttuja ja muuta. Ja snapshot nyt oli muutenkin uusi versio tähän mennessä, niin alettiin siinä. Aluspaikka näyttää mielenkiintoiselta. Tämmönen, onko se niinku tämmöstä Extreme Mountainsia, minkälaista tää on. Vaikuttaa vähän semmoselta. Tuohon on tommonen susipuoli, kattokaa nyt. Ja tähän sudelta. Koevat. Nenä. Aika läppä oikeastaan. Susivuori. Olisiko se tän eläjakson nimi? Joka tapauksessa mä en tiedä, halusinko mähän tämmöstä aloitusta välttämättä nyt. Sanoisin, että me varmaan voitais nyt tässä jo vähän ottaa tätä puuta. Koska tää puu, mä tykkään tästä puusta aika paljonkin. Mut sit me voitais ehkä etsiä joku paikka niin tässä talo, koska tällä hetkellä mä sanoisin, että mä itse mietin enemmän semmoista kivaa plainsia tai jotain tuommoista, jotain vesialuetta. Mä en oo ihan varmaan itse käydä vielä, minkä talon mä teen. Varmaan onko se tulee muuttumaakin vielä se mun tähänkinen idea. Mutta tällä hetkellä tää spawni näyttää ainakin ihan mielenkiintoiselta, että voitais ehkä mennä tonne päin vaikka etsimään toista aluetta. Mutta hankitaan eka sitä puuta kyllä, koska tätä puuta tarvitsee joka tapauksessa. Voidaan hankkia eka nämä kaikki työkalut. Ja sen jälkeen sitten, kun työkalut on valmiit, niin voisi mennä seikkailemaan ja etsiä sellainen kiva paikka, koska yleensä, mä en tiedä miten te teette tämän, mutta yleensä aina kun mä aloitan tämmösen mapin, niin mä yleensä en jää koskaan siihen ihan aloituspaikkaan tekemään sitä mun asuntoa, koska mä en yleensä koskaan ihan täysin tyytyväinen siihen. Mä haluan löytää niinku parhaan paikan niistä tehdä. Ja no tietenkin voisin, jos sä löydät sen autospaikan ja se autospaikka on tosi hyvä sun mielestä, niin mikä siinä sitten? Kyllä siitä varmaan tulee ihan hyvä, mutta mä itse en koskaan, niinku yleensä koskaan en tee mitään omaa asuinaluetta tai asuinpaikkaa spawnialueelle. Mutta me voidaan onneksi kyllä muuttaa sitten toi spawn pointti sinne. World Spawnikin voidaan laittaa sinne sitten. Mutta katsotaan nyt eka, jos me löydetään. Koska onhan tää sinänsä kiva aloittaa, jos me tietysti onkin tuonne vuorille joku asunto tai johonkin. Tähänkin peetteessä voisi tehdä jonkinnäköisen, kun on pieni joki menossa. Tuonne on vettä. Ei ole nyt Optifinea, kun mä oon nyt siinä snapshotissa, niin mä yleensä aina tykkään vähän zoomailla, mutta nyt mä en voi zoomata, niin kukaan sovi menee, kukaan tuon mun zoomausnapille, vaikka mä eikä se ei teekään mitään. Mä en oo hirveesti kyllä suivalia pelannut 1.10 tai 1.9. En oo hirveesti, vähän Ankan kanssa ja Juuson kanssa vähän pelattu
vähän pelattu jotain sellaisia ei-kuvaamiamme suivaasavia ja tommosia mappeja tässä, mutta en olla hievesti kyllä pelattu, että mä en sitä yhtään tiedä, minkälaista tästä tulee nyt sitten, kun en hievesti ole tottunut noin sieldeihin ja tommosiin. Mut kiva tästä, mä uskon tästä tulee kumminkin ihan kivaa. Ja varsinkin nyt kun me pelataan tässä snapshotissa, niin tässä snapshotissa ei mun mielestä tullut mitään uutta, mutta myöhemmissä snapshotissa voi hyvinkin tuokia jotain uusia ominaisuuksia ja kun niitä tulee, niin voidaan aina updatea tää mappi ja sitten katsoa vähän, että mitä kaikkea kivaa tulee. Mut mä oon aika innoissani tästä sarjasta, koska mä tosiaan tykkään aika paljon tämmöisestä, että mä vähän kyseen teiltä jotain ääni meinaa mennä, Jesus Christ. Kyselen vähän kysymyksiä teiltä ja sitten katsotaan, jos mitä te haluatte esimerkiksi, että no jos sen tän jakson lopussa vaikka löytäisi joku kiva talo, niin, tai joku kiva alue, mihin tehdä talo. Koska eihän tämän taloja löydy, ellei nyt villakeja periaatteessa, mutta kuka nyt villakeja haluaa tehdä yhtään mitään taloa. Mutta joka tapauksessa, niin jos me löytää joku kiva asuinalue, niin voin kysyä teiltä vähän, että minkälaista taloa te haluatte nähdä, mä tekisin. Tässä on vähän nyt koolia, otetaan nyt tää. Se on aina ihan hyvä ottaa niin paljon kuin voi tätä koolia tälle alussa, koska se taivisi aika paljon nyt, kun aloitetaan. Myöhemmin, kun mennään minettämään ja tuommoista, niin siinä niin iso ongelma, kun sitä löytyy aika paljon. Plus mulla tehdä chai-koolia tosta puusta, mutta siltikin se on ihan hyvä olla. Toinen asia, niin mä en tiedä. Mietin yleensä tykkää, että itse pelaan Minecraftia, mutta mä en osaa pelaa suomeksi sitä. Englanti kyllä käy ihan hyvin, että jos te haluaisitte myöhemmin nähdä mun pelavan englanniksi, niin voin kyllä pelata silläkin. Tai jollain pyörättikielellä, en tiedä minkä siitä tulisi, mutta tää on aika yksi kysymys nyt, että mikä, että haluatte me pelata peliä, haluatte me pelata englanniksi vai suomeksi, mä onko siinä mitään väliä teidän mielestä. Koska joku tiimistä on vihaisia mulle, kun mä pelaan suomeksi. Joku tiimistä on vihaisia, kun mä pelaan englanniksi, että mä en tiedä mitä te haluatte nähdä, sanokaa kommenteissa. Nyt voidaan nyt on mielestäni autoskamat tässä valmiina. Mä en tiedä, tää me kyllä vaihdetaan paikkaa näin. Joo, tää jäistö on ihan hyvä. Nyt meillä on kivikamat. Se on heti ihan hyvä autos. Hankitaan vähän yökaa nyt nopeesti. Näin, et kuollu ekana. Mä tykkään itse asiassa tässä että näissä miekoissa on tää tämmönen, että ne tekee tämmösen niinku slashin, että ne ei tee tohon yhteen, että jos on vaikka kaksi kanaa vierekkäin, niin se tekee niin kumpaakin damagea. Mä tykkään aika paljon siitä. Mistä mä en kyllä tykkää niin paljon, mä en tykkää siitä, että näissä on nää että voi spämmää enää. Mä tykkään aina spämmää. Näin. Nyt sun pitää aina odottaa toi, että toi timeri menee pois. Joka sinänsä on ymmärrettävää, että ne halus niinku muuttaa sen tommoseksi, että ei oo koko ajan pelkkää spämmäistä kaikki kompetti, mutta silti se on jotenkin aina jossain niinku minipeksissä ja tommosessa kun pelaan, niin se on aina vähän, tiiäksä, semmoista, että tekis jotenkin mieli vaan spämmää, mutta sit kun sä spämmät, niin sä vaan häviit sen takia, koska se niin vähän damakee muihin. Jos sais kaivaisi jotain Hunger Gamesissa tai mitä sä nyt pelatkaan, niin Pitää aina vähän miettiä, ja yhdessä silloin kun sua ei tätä tappaa, niin sitten on vähän vaikea miettiä mitään muuta kuin vaan spämmäystä, mutta joka tapauksessa mennään nyt vähän tänne päin. Voi olla oikeastaan, että jos tästä nyt ei löydy mitään kivaa aletta nyt vähän aikaa, niin mä saatan ihan kuttaa tätä videoa vähän, kunnes mä löydän, koska tässä saattaa mennä vähänkin aikaa. Tuokin on tommonen kiva aukio. Toivottavasti tämä voisi olla yksi mahdollisuus. Pitäisikö hakea noin possut tuolta oikeastaan? Tuossa on niitä possuja kanoja, niin siinä monta kanaa. Mä voin tuon unhin kokoa, miten difficulty mä pelaan tää tavalliselle. Laita sen vaikealle. Tykkään jos aina pelaa vaikealla. Mut en hardcorella en nyt kyllä pelaa, koska mä haun, että tää jatkuukin. Yleensä kun mä pelaan hardcorella, niin se muuttuu semmoiseksi, että tuun kuolee aika nopeasti. Ihan vaan niinku, vaikka mä normaalisti kuoliskaan, niinku jollekin ihan tyhmälle jutulle kuolen. Ihan vaan, koska sulla on se kuumutus, että sä et saa kuolla. Niin sen takia saa semmonen niinku, Mut esim.
sen kun pelasin sitä, tai tein sitä saijaa mun tälle kanavalle, sitä Hidequake saijaa, siinä jostain modiakin oli ja kaikkea tämmöstä, niin se oikeastaan sujuu ihan hyvin mulle, että sitä mä oikeastaan mietinkin, että pitäisikö mun jatkaa vaan semmonen uusi Hidequake saija, mutta mä nyt päätin tämmösen ihan peus suivalin kannalta, että tää on oikeastaan ihan kivoja nää vuodenaloittu aika jees, pakko sanoa. Yhäkin, jos olisi se Optifine, niin voisin zoomaa, mutta on se snapshotti, niin ei voi. Eikä sitten, kun se voi minikäfyösiö tulee, niin kun se ihan kokonainen minikäfyösiö. En tiedä, mikä se on, onko se 1.11 tätä tuommoista, mutta kun se tulee, niin ehkä sitten voi ottaa Optifinen, mutta sitä ennen ei voi. Optifinen tyypit ei tee snapshotteihin versioita. Jos sä tiedät, mikä Optifine on, niin Optifine on semmonen modi, millä pystyy tota se vaan tekee sun miekafist niinku vähän paremman, että se niinku pyörii vähän paremmin niinku huonoilla ja paremmin koneilla. Ja tota, se antaa vähän lisäasetuksia sulle. Et miekafist näyttää vähän paremmalta ja siinä on myös se zoomaus, sit sä voit zoomaa niinku jollain kiikailla kattoo sit. Mut tota, nyt alkaa kyllä vähän hyökä loppumaan, mä en tiedä pitäisikö meidän tehdä semmonen nopea uuni. Vähän paistaa noita yökä, mitä meillä nyt on tossa, että me ois sitten vähän syötävää tähän matkalle. Se voisi olla ehkä ihan hyvä idea. On täällä muuten koalia. Aika mukavasti. Tossa oli edessäkin päin koalia. Katsotaas. En vaan vähän kaikkia koalia kyllä ota, mutta otetaan nyt jotain. Se kumminkin taivitsee. Tota, mä myös mietin, että sit kun me tehtäis, sitten me päästäis johonkin hyvään kohtaan tässä sarjassa, niin voitais tehdä semmosia juttujakin, että vaikka mitä te haluaisitte nähdä, mä rakennan tai jotain tuommoista, niin se olisi aika kivaa just. Ja kaikki semmosia juttuja mä ajattelin, niin mä haluaisin ehkä tehdä jonkinnäköisiä jotain Redstonein juttuja tässä, koska mä tykkään aina peilillä Redstoneen kanssa ja noissa Ankan ja muun multiplayer-sarjoissa, niin mä en yössä niin paljon tee Redstoneen juttuja, niin mä kyllä haluaisin tehdä jotain pistoneja ja kaikkia tommosia teille. Olisi aika kiva oikeastaan. Te voisitte vaikka ehdottaa, että hei, tee vaikka jotain juttuja, tää juttuja, ja voin vaikka tehdä sen sitten. Mut nyt aika tulee kyllä vähän yö. Pieni kuumotus on nyt kyllä. Ihan vaan nyt siihen, että mulla ei ole yhtään yökaa ja mun heltit ei regeneroidu yhtään tällä hetkellä. Nyt nopeasti tehdään vähän possua. Sen aikaan odotan kyllä tässä nyt sit, oho, tuolla näköjään onkin jo. Pitäisikö meidän, mä en oikeastaan tiedä. Koska nämä mobit on paljon vaikeampia nyt tässä 1.10 ja sen jälkeen, niin mä en ollenkaan tiedä, että pitäisikö mun niinku mitä tehdä nyt. Tuunko mä kuolemaan heti. Noin, otetaan tää mukaan. Ei, sokeri joko. Sen voisi oikeastaan ottaa valmiiksi. Tullaan kumminkin sitä taivitsemaan myöhemmin. Mut joo, niin mä oon miettinyt tätä sarjaa aika paljonkin. Mä oon oikeastaan vähän ollut innoissanikin tästä jo. Ja mä toivon, että tästä tulisi oikein kiva sarja meille kaikille. Ja kun päästään tästä alusta nyt. Nää alku on aina vähän samanlaista jokaisessa minikäisessä sarjassa. Kun hankitaan resursseja ja mennään tota rakennetaan taloja ja tommosia. Mutta kun kaikki ne peusjutut on ohi, niin voidaan kaikkea kivaa rakennusjuttuja ja Redstonein juttuja ja mitä tahansa haluatte nähdäkin, niin mä voin tehdä sen kaiken tässä sarjassa. Tää sarja on niinku mulle yhtä paljon kuin se on teillekin. Tässä nyt on aika kivaa tämmöstä Plains-aluetta. Vaikuttaa ainakin aika mukavalta. Tässä on oikeastaan tämmönen kiva järviki. Tämmönen mini-joki järvi, en oikeastaan kumpi tää on, mutta johonkin vähän koikeammalle me voitais ikään kiivetä, ihan vaan, että me nähtäis vähän tätä aluetta, koska tässä on vähän huono kattoa tämmöisellä matalalla kohdalla. Tuolla onko vähän isompi vuori tuolla päin. Voitais ehkä mennä vähän tonne päin. Siinä olisi olla vähän kivan näköistä paikkaa. Katsotaanhan tätä isoa vuorita. Sen päälle me voitais ehkä kiivetäkin ja katsoa vähän taikemmin, minkälaista täällä on. Mä en tiedä, miten pitkin mä näistä jaksoista kylläkään teen. Tää eka jakso on varmaan ainakin puoli tuntia, mutta
Kaataan nyt, miten tää menee tässä, koska voi olla, että tässä tulee, että kaikissa jaksoissa tulee puoli tuntia tai voi olla lyhyempiäkin. Sekin voi olla asia, mihin te voitte vaikuttaa. Laittakaa tuonne kommentteihin vaan, että minkälaista pituutta te haluatte katsoa. Niin kaataas nyt sitten, onko täällä niinku, minkä näköistä täällä oikein on? Tää on ainakin tämmöstä tosi niinku pelkkää niittyä vaan. Mä en ihan tämmöisestä en ihan tykkää kyllä. Tää vuori kyllä houkuttelee mua vähän. Kaata. Aina tykkään vuorista ja semmosesta, että... Hei, katsos vaan! Villake! Oho, no tonne mennään kyllä heti. Mutta kaata tätä vuorita vähän. Minkälaista täällä on? Tässä on tämmönen aika kiva alue oikeastaan. Kaataas. Pitää... Aina tykkään hyppiä, mutta... Nyt pitää oikeastaan olla aika voimainenkin, koska... Nyt mä en halua välttämättä kuolla kuninkaan tohon. Hankitaan ainakin vähän lehmiä tässä. Voidaan tehdä vähän leteoaimoja, jos me saadaan tarpeeksi nahkaa vaan. Tossa olisi näkyykin oikeastaan toi, että mä teen kumpakin lehmään damakee. Joka aika jees. Mihin se yksi lehmä menis? Mihin se menis se lehmä? Aijaa, se kiivistä nyt puu! Sä et oo apina. Lopeta kiipeäminen. Come on. Pam saatti vaan 3. Okei, no. Tuo ei kyllä viittää yhtään mihinkään. Tää on kyllä hienoa olla tää omasta mielestä. Ainakin tässä on jotain kivoa juttuja ehkä. Mutta katsotaan nyt. Mennään sinne villakeen joka tapauksessa nyt, koska villake kun löytyy, niin se on aina kiva. Musta vähän tuntuu, että villakeet on nykyään paljon enemmän kuin se oli aikaisemmin, koska mä muistan, kun mä pääsin joskus kaumaan sitten jollain muilla versioilla, niin villake löytyy aika harvinaista. Nyt niitä löytyy niinku tosi usein. Tääkin löytyy vaan niinku, en mä ois pitkään aikaa kävellykään, mä oisin jo villake. Ei, tässä on tätä uutta blokkia, tätä kävelytietä. Ihan kivaa. Kivan näköistä. Noniin, mites tää menee, hei? Onko siellä hyviä tarjouksia? Miksi mä en voi sun klikkaa, onko se kun mulla on tää? Onks mun niinku tyhjä kädellä? Mä en voi klikkaa sun, okei, no. Eikö sä myy mitään sitten? Okei, no. Kai mä voin sun klikkaa, hei. Älä lähde kaikuun nyt. Okei, sun mä voin klikkaa, joo, noniin. Joo, mä en tiedä, ehkä näin ei oo semmosia... Onks noin vihreät semmosia, mihin ne, mitkä ei niinku myy mitään vai? Ne voi oikeastaan olla semmosia. Joo, en oo nyt ihan näistä uusista changesista niin... En tiedä niin paljon. Joo, no vihreät olisi semmosia, jotka ei myy mitään. Eiks täällä ollut tota ollenkaan? No, tossa voidaan hankkia vähän... Joo, kirjahyllyä. Voidaan vähän hankkia kirjoja tästä. Niitä kuitenkin taivii sitten myöhemmin, kun enchant tätä kamaa ja semmoista. Ja mun tii koisteeks, jos haluat jotain koisteita. Eikö täällä ole yhtään... On! Noni. Tätä mä oikeastaan ootin heitä. Toimin mitään kivoa. Okei! Okay. Ihan ok kamat. Saatiin... Kengät. Vähän rautaa. Se on tehty rauta pikki, joka on hyvä. Hyvä juttu. Eihän näissäkään mitään, ei, okei. No, se oli ihan mukava. Se oli oikeastaan ihan mukava. Tuonne kyllä. Ai niin, otetaan nyt noin vielä noin... Nähdä sitä vielä mukaan, koska niitä tarvitsee, kun tehdään oma puutarha ja sit muutenkin voidaan syödä jo osaa näistä valmiiksi. Otetaan vaan nää kaikki, että vaikka nää ei olisi kasvanutkaan vielä. Nykyäänhän nää villakeleti, näitä itekin laittaa lisää siemeniä kasvamaan, koska aikaisemminhan ne ei tehnyt yhtään mitään näillä asioilla. Nyt näillä oikeasti on niinku... Onkohan noin vihreät niitä, jotka kauheasti kasvattaa näitä puuta ihan, sen takia ne ei myy mitään. Se voi olla mahdollista. Mä en oo ihan vaima. Älkää ottako ihan nyt niinku... Ihan niinku nyt niinku kaikki mitä sanon tosissaan, koska mä en nyt yhtään ihan oo vaima, mutta... Se voi olla mahdollista. Kaataas. Mä tiedän vaan näistä villakeista sen, että ne mustat, joo noi just toi esim, niin se on noita blacksmithejä, elikkä omistaa näitä. Mä en muista näistä ihan vaimaa, olisiko toi valkoinen tai liilan kiestohoitaja mun mielestä. Mut joo.
En muista nyt ihan taikalle. No mennään vaikka nyt tänne päin. Kautta, mitä löytyy. Mut toi alue, tuolla, missä mä, tuolla. Se näkyy ihan kivalt. Se voisi olla kans yksi mahdollinen alue. Mut katsotaan nyt. En välttämättä, eiks mulla ole täällä, no leipää on kyllä. Söinkin ne mun normalit. No, syödään häkää kanaa sitten. Eihän se salmonilla, niin kato, eihän se salmonilla mitään sinänsä. Ei siinä mitään ihmeisempää ole. Vähän lammasta, voitais vähän oikeastaan ottaa tää toi sänky. Hankitaan villaa sojaan tästä näin. Nonni. Vähän lehmiä lisää, voitais ehkä vähän hankkii, jos tulis vähän. Hei, no niin, annapas nyt, älä lehmä. Noniin. Et se tulikin. Nahka-aimo jos ihan sinänsä kiva hankkii, nyt ei todeta vielä yhtään mitään vielä, mutta lehmät nyt, antakaa nahkaa, please. Okei, siinä voi tehdä jo jotain. Hetkone, onko tuolla uusi villake? Myös löytyy toinen villake, olisiko mahdollista? No, onko tää aika mahdollista, koska toi on, ei löydy mistään muualta, mutta katsotaan. Noniin. Onko siellä villake? On! Siellä on tuonne villake! Noniin. Aika jees oikeastaan. Joo, mä vähän tossa menin vähän aikaa. Kävelin vähän eteenpäin. Nyt tuli uusi villake, nyt jo. Ei ollenkaan huono, hei. Ei ollenkaan huono. Kaataas nyt. Tuo on suoki. Okei. Mut ei, no niin. Villake. Siellä on taas tommonen, joka ei myy mitään. Hei, kato susia. Oi hitto, onks mulla luita? Ei oo luita yhtään. Hei, kato. Ei oo luita yhtään. Luu löytyy heti maasta. Okei. Kaataan. Hei. Hauksella mun kapei. Et, okei. No, ei sitten. Hei, katos. Toinen tämmönen. Oo, no niin. Nyt löytyi hyvää kamaa. Otetaan, mä haluun tämän. Tämän. Mitä mä haluan ottaa tosta pois? Otan nää nöit pois. Ja tämän. Joo, no niin, kattokas vaan. Me on mekin full iron armorita nytte. Alkoi aika hyvin, pakko sanoa. Mut käytetään eikä nyt nää kivikomat pois. Mä en halua lyödä sua villake, joita kun mä vaan niinku jes näin. Onks sun mitään myynnissä? Vaihdat 14 possua yhteen emeraldiin, okei. Mut hei! Tähän on aika hyvä löytö. En ole kyllä vielä käytänyt yhtään paikkaa, mikä voisi semmonen kiva paikka asua. Iso vuori. Katsotaas. Sinänsähän. Siinä voisi olla yksi. Noniin, hankitaan vähän lisää kirjoja, koska niitä nyt tarvitsee sitten kyllä aina. Näin. Noniin. Mitäs me nyt sitten? Hei, katos. Täällä on vaikka kuinka paljon tätä. Nyt voidaan tehdä aika nopeastikin jokinnäköiset farmit. Kun meillä on näin paljon jo nyt näitä kaikkia vihanneksia, vaikka nyt vasta alko tää meidän sarja. Aika mukavaa. No niin, näin. Laitan nämäkin vielä tästä näin. No niin. Eikö okei, joku kyllä, kiitos. No ikon noiden yhden kohan. Mä en tiedä, kojaako villaköit noita multia, mutta anteeksi villaköit, jos ne ette koja. Näin. Ennehän
jos mä tulin vedestä ulos tälleen, niin tähän tuos myös yhden tämmösen, mutta nykyään se ei enää tuhoa, joka on hyvä asia. Tää on aika paljon susia. Onks sä tykkään aika paljon, koska voitais ehkä hankkia vähän susilemmikkejä. Tai jotain vaan luita. Ei pitäis tappaa skeletoneja. Ei sitä mä en kyllä ota yhtään. Mut ehkä nyt on vähän paljempi, kun me on nää aiemmoitkin ja kaikkea, niin. Mut kivetään tän vuoden tänne nyt ylös. Koska mä haluun vähän nyt sen paimman paikan taas vähän. Voi hitto nyt. Mun pitää tehdä semmonen poitaikko tähän näin. Mä haluun vähän semmosen paikan, missä voi vähän kattoa pidemmälle, koska mä halusin nähdä semmosen kivan paikan, missä voisi tehdä talon. Sinänsä tässäkin voisi olla ihan kiva paikka tehdä talon. Tässä on villakehän vieressä, tässä on vettä. Tässä on vaikka kuinka paljon kaikkea kivaa. Mut mennään tonne nyt katsomaan. Se kohta pitäisi kyllä päättää. Ja siellä aikaisemmin, siellä mitä me viimeksi nähtiin, missä oli toinen villakai aikaisemmin, niin siellä oli se aukio, oli aika kivan näköinen. Ja jos ei löydy mitään muuta, niin sinne mä kyllä menen sitten. Pitää vaan mennä taaksepäin aika paljonkin, koska mä tossa just vähän kuttasin tossa noin, kun mä halusin löytää jotain kivoja paikkoja. Mutta joo, kaataas nyt sitten. Nähdäänkö me jotain kivaa täältä päin, tätä käsin. Tuolla olisi ainakin jotain tämmönen kiva paikka. Tuollakin on. Mä haluaisin tehdä jonkin veden lähellä. Tässä on oikein iso vesialue. Joka on aika siistiä oikeastaan. Jonkin tohonkin pöytässä voisi tehdä. Siis mä haluaisin tehdä ton villakeen. No näköjään on tommonen. Ehkä tuo muuten lisää laitui tossa noin, mutta voisi tehdä pitkäs tonne mun taloon. Se olisi olla yksi mahdollisuus. Mikäs tuo on tässä? Tässä olisi valmiiksi jotain ihan kiva luo. Hei nyt, sinä kuolet nyt. Noni. Kiitos. Niin Sain muuten idean. Mä sain muuten idean. Miten olis, jos me tehtäis talo tähän vuoreen? Tehtäis tähän näin, kato ikkunat näihin. Monta kerrosta. Vaikka alhaalta ylös. Ja monta kerrosta tähän ylös asti. Miettikää nyt. Se on aika kiva oikeastaan, eiks pois? Joo. Tähän voisi tehdä oviaukon, missä mennä sisään. Tässä on niinku isot rappuset tuonne alas. Ja tässä on vuodessa semmonen niinku oma koti bunkkeripaikka. Voitaisiin tehdä tuonne vuoren alle, tuonne juureen vähän jotain niinku erilaisia kasvialueita voisi kasvattaa siellä vähän ruokaa. Voisi ottaa sinne vähän lehmiä ja possuakin tommosia. Aitauksia sinne alas. Se voisi tehdä enchantaiskerros, voisi tehdä jotain muita kerroksia. Sitten ylhä olisi kyllät näkymätkin. Miettikää nyt katsois tästä ulos tälleen näin. Tähän sellainen kiva niinku paiveke tähän näin. Olisi vaan tuijotella tästä näin ja katsoa tälleen ulos. Villakekin ihan vieressä, joka on aina ihan jees. Tiiksä? Tää taitaa kyllä olla nyt mun. Mä en ajatellut ollenkaan, että mä tekisin vuoreen talon nyt tässä näin. Koska mä ajattelin, että mä tekisin tommoselle niinku tohon noin ja sitten toisenkin vaan ne laituja olla tommonen. Mä tajan tehdä kyllä tähän taloon. Jos te ette tykkää tästä ideasta, sanokaa tuo kommenteissa, niin ei tehdä taloa tähän näin. Mutta mun mielestä tässä voisi olla tosi kiva. Vuodesta vaan tehdä, kaivetaan paljon tätä vuodesta vaan. Ja tehdä monta kerrosta tehdään. Voidaan tehdä vaikka hissejäkin tänne, jos me halutaan myöhemmin sitten, mitkä veis meidät ylös ja alas. Tää tykkään tästä ideasta. Oikeesti. Tosi paljon. Seuraa tuo kommentissa, mitä te itse tykkäätte. Mä tähän lopettaa tän jakson nyt tähän näin. Jaksojen välissä mä katselen vähän teidän kommentteja tähän näin. Jos te ette tykkää tästä ideasta, niin sitten seuraavassa jaksossa ei tehdä tähän taloon. Tehdään sinne normaaliin taloon vaikka tonne noin. Mutta jos tykkäät tästä ideasta, niin sitten tehdään tähän talo. Mä teen, mulle käy ihan tasan kumpikin, mutta tää ehkä tähän käy kiinnostamaan vähän enemmän, koska tätä mä en oikeastaan suunnitellut yhtään.
Joten tähän voisi olla aika mielenkiintoinen paikka. Mut joka tapauksessa kiitos videon. Toivottavasti tykkäsit tästä ekasta solo survival jaksosta. Ja tota, jos on mitään kommentteja, mitä haluat, sanokaa tuolla kommenteissa. Jos on mitään asiaa, sanokaa tuolla kommenteissa. Ja käytäkää, haluatteko tehdä asunnon tonne vai tähän näin. Ja joo, niin mä vaan puhun tyhmiä. Mä oon Tapol, mä lopetan nyt. Hei.